Se on joku säily. Ihan hyvä. On kovaa. Paistapas! Tieskö, että tää SMG on muutettu Onko? huonommaksi? Myös Häh? Häh? Syy. Ja AMK-takin. Mä menet yli ländi. Nykyään se SMG ampuu silleen pum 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 pum. SMG on mulle Ei se enää. Am. Ei enää. Otan mistä tää Toni ampuu? Landata johonkin vaan. Tää on paska paikka. Mennään vaikka tuon. Mennään tän. Ihan kova. Mikael sanoo ennen, että Fortti on paljon peli. Niin sanoinkin. Se on ihan ok. Se on vaan hullu peli. Paras melkein. No ei oo kyllä lähelläkään parhainta. GTA on ihan ok. Tää on aika passiivinen peli. Ota. Kato, kuin nopeeta nykyään MK ampuu. Kato. Sehän tuli joku nuo. Saatana. On sitä ehkä vähän muutettu tota MK. No ehkä vähän. Tampuntyön tälleen. Ennen se on tullut silleen nopeampaa. Tommonen. No se olisi voinut hakata tuo alaosa, niin se olisi mennyt nopeampaa. Niin. Hei, ot. Saanko mä tästä yhden? Oota, minun pelivuoro nyt. Mä olisin näyttänyt vähän, mutta ei sitä. Voin jo tapsia. Miksi sä pidät tota Ei. hitoinen? Mitä? SM, tätäkö? Ei kun pikaakseen kädessä. Ainakin miksei. Pidä mieluummin SMG kädessä. Ei kun tätäpäs. MK on paras asia. Melkein. Mä en ikinä nähnytkään tollaista paikkaa tuolla. Se on ollut aina siinä. Yli 50 vuotta. Niin. Porukka kuolee aika tiuhaatasti, täällä on jo 69. Nyt on 65. 64. 62. Hirveen nopeasti vaihtuu. Ja sulla on vaan yksi tappa. Ja 60. Ja 59 kohta varmaan nyt. Mikä tuolla? Nais, koska hakee. Ja heitä tuo M6 pois. Niin heitä. No, Eikö en heitä? No, on paljon parempi asia. Vihreä. Mitä hittoa sä teet? Ei. Miksi sä SMG Niin heitit mä pois? teen tätä vaan jotenkin niinku monimutkaisemman tavalla. Se on lähiaseet. Olisit vaan voinut heittää sen tuo MK menemään. Niin mä heitinkin. Niin, mutta sä et myös SMG. Ui. Sorry. Täällä on hyvä. On chest monesti. Hei! Ei! Paskas. MK on yksi parhaista. Melkein paras. Jos täällä ei ole käynyt kukka, niin mä oon vähän ouvoissani sitten. On melkein aina käynyt. Ei täällä ole käynyt. Ei täällä rutto oikeesti on varmaan käynyt. Ei täällä ole käynyt vielä kestää. Yes! Tää on vaan hullua se. Ota minne. Ai sanoa ammut se. Granaatti.
2 ammattisesti. Ihan kova. Hei, hakkaappa toi takka ja se seinä. Takka ja seinä. Se. Ei! Jossain muussa talossa oli semmonen, että kun sä hakkaat sen takaan ja sen niin sen takana on chesti. Nice. Oh. Siis Hohoho. Homo boro. Ota se iso pottu. iso pottu mun. Aina. Nyt pitää minejä jostakin. Eikö? Minejä jostakin niistä on kova. Aita hen. No. Nyt minejä. No. Ai. Sniper. Toinen. No joka paikassa ottaisi hito snipereita. Sniperit. Ennen sniperit oli tosi harvatsla. Ja ihan paskoja. Kyllä ne on aika hyviä. Ihan tiedoksi vaan. Hakataan tästä vähän matkuakin vähän vaikka joo. No ne eks vasta. Kohta 100. Kohta 100 ja lopisee. Kohta 100. Älkää sitten välittäkö, vaikka tää on zoomattu aika isolle. Tai Isolle. tää komero on aika isolle. Mutta älkää välittäkö siitä. Peli on pehaulikko. No niin, mutta sitä on huononnettu. No ei oo mun mielestä. No ei sitä Tää on taktikallista. sitä huononnettiin tänään. No 2 ei, vuodesta. ei oo huononnettu. On. No ei oo huononnettu. Me ei Luka Miroa sano. No ne Luko Milo sanoo mitä sattuu. No joo, en mä siihen uskonut. Toivottavasti tätä autosotkania ei ole muutettu. No ei ole. No, Mistä sä... kesti. No miten sulla nyt näkyy tuommoisena toi? Vai onko se tullut joku uusi juttu? Pistoli. Pistoli on hyvä. Ei puska. Ota se! Ota ne miitit! Elä sit. Hyvä. No, Käy hakkee ne miitit sieltä, ne lihat. on ihan paskalta laittaa. Tapa se ja ota ne miitit siitä. No, se on Ammu rangerilla. Nyt se alkoi puillaa. No ne, käy hakee ne miitit äkkiä. Mikä hemmetin miit? Ne lihat. Tapa se, ota ne lihat. Hyvä. Syö ne. Miten sullakin näkyy tuo noin isosta? Jos se iso. Jos se iso. Pas. Haas mä pas. Näillä kävi saan ison pas. Oi! Hei, kato! Sininen SMG. Ja kato vielä MK. Heitä toi sun tyhmä ranger Assault Rifles menee. No heidenkin. Anna tervetulleeksi tuommoinen hyvä ase. Ei, mutta onhan se verven kaukana toisen kuuloista ollutkaan. Jos se iso. Mä jostakin mä löin jostakin menee. Ei. Vähän vaan vammanen. Nykyäänhän sä tykkäät ihan paljon SMGstä. Joo. Tuli kyllä aika paljon. Kato kartta. Yhtäkkiä poistaa jotakin. Musta on ihan kuidaakin. Ei sun hirveän kaukana, että... Pitää! Oh! No millä se ampui mua? No lekee pumpulla tietenkin. Tuossa
voilla pelaa. Miten Ritker.sotka, niin ihan OP ase. Niin. Tehdäänkö silleen, että jos on 70, niin saa olla? Ok. No mä en ollut ihan 70. No voi pasko, tää kameralla nyt ei vaan pelitä yhtään. Anteeksi, se oli pikku accident. Accident. Ei me kyllä tätä näin kuvata loppuun. No minä kuvaan ainakin tämän yhden pelin ja sitten vaikka lopetetaan tää video. Nähdään sitten pelissä. Let's go. Mä kuvaan sitten kun ollaan maassa. Ja nyt me ollaan maassa. Me ollaan maassa. Voitteko kuvitella, me ollaan maassa. No tästä.